afraid of each new dawn. I'm afraid of waking up alone. I'm afraid of falling down. I'm afraid of the broken bones. Tervetuloa tänne Kulttuurivihkojen Flow-studiolle. Mun nimi on Kirsi Vanhamaa ja me ollaan saatu tänne vieraaksi Astrid Svahn. Tosi kiva, kun pääsit. Tervetuloa. Kiitos. Sulla on huomenna itsellä keikka. Minkälainen fiilis? No tosi innolla odotan. Siitä tulee aikamoinen spektaakkeli. Sitä on ollut säädetty jo pitkään ja valmisteltu, niin tässä vaiheessa on niin kuin jo semmoinen, että äkkiä päästävä lavalle. Hienoa nähdä. Hienoa nähdä. Miten alun perin kiinnostuit musiikista? No, mä en tiedä niin kuin semmoista elämää, jossa mä en olisi ollut kiinnostunut musiikista. Et mä oon ihan jo lapsena laulanut ja kuulemma oppinut laulamaan ennen puhumista. En tiedä, mitä tää tarkoittaa, mutta et musiikki on aina kuulunut elämään ja just alkanut keksiä omia pikkukappaleita jo ihan pienenä. Eli äidin maidosta ehkä sitten jo. Niin, ja isän vaikutuksesta myös. Aivan. Joo. Milloin teet ensimmäisen oman kappaleen ja mistä se kertoo? No tosiaan mä oon ensin niin kun tehnyt hirveästi niitä silleen vaan, että sit joku on kirjoittanut ylös, että mä oon keksinyt ihan pienenä kappaleita ja sit suomeksi. Ja sit mä oon opiskellut pianoa, niin silloin mä sävelsin ihan niin kun esimerkiksi mun kissalle kappaleen ja tällaisia joskus niin kuin alakouluikäisenä. Sitten eka tämmönen englanninkielinen pop-kappale, jossa oli niin kuin suunta tähän mun nykyiseen materiaaliin, niin se oli ehkä joku 13-vuotiaana. Eli todella nuorena jo musiikki on ollut mukana tollakin tavalla. Mutta mitä musiikki merkitsee sulle? No se on mulle sellainen niin kuin pakollinen elämän ehto, että sekä niin kuin sen tekeminen että kuuleminen, niin se on semmoinen, joka voimavara ja varaventtiili ja ilmaisukeino, joka on ihan niin kuin aivan mahtava. No nyt julkisuudessa oot kertonut terveydentilastasi jo jonkin aikaa tämä viimeisen levyn nämä teemat on aika rankkoja. Miten yleisö on ottanut ne vastaan? Joo, eli se levy From the Bed and Beyond kertoo siitä, kun mä sairastuin 2014 rintasyöpään. Ja sitten kirjoitin niin kuin siitä selviytymisprosessista ja siitä niin kuin NS-parannemisesta. Se on saanut ihan mielettömän hyvän vastaanoton. Et sellaisen, jota mä en olisi voinut niin kuin ikinä arvata. Et siinä tehdessä se mun motivaatio oli, niin kuin, että mun on pakko kertoa tästä ja työstää sitä kokemusta tällä tavalla. Mutta nyt sit mä oon siis saanut todella paljon niin kuin viestejä siitä, miten merkittävää se on ollut muille omaisille, niin kuin, joilla on jotain sairaita omaisia ja läheisiä, ja muille sairastuneille. Ja sit myöskin se on kriittisesti myös saanut tosi hyvän vastaanoton, että ihmeellistä. Eli taiteella voi olla monenlaisia funktioita. Niin, ja semmoisia todella, mitä ei niin kuin siinä tehdessä voi itse arvata. Joo, kyllä. Eli vastaanottaja aina myös sitten hyödyntää omiin tarkoituksiin. Niin, se on upeata. Joo. No, jos et tekisi musiikkia, niin mikä olisi sitten se ilmaisukeino, mitä käyttäisit? No varmaan aika monikin No kirjoittaminen on sellainen, mikä niin kuin helposti se kuuluu nytkin mun, siis niin kuin tekstin kirjoittaminen, niin se on yksi mulle tärkeä ilmaisukeino, mutta varmaan jos mä en tekisi musiikkia, niin se olisi vielä niin kuin vahvempi. Voi olla, että myös joku tämmöinen kuvataiteellinen juttu olisi sitten, voisi olla vahvempi, koska sitten olisi käyttänyt niin kuin aikaa sellaisen kehittämiseen. Joo, miten sitten huomasin, että teet myös väitöskirjaa tässä samalla. Kertoisitko jotain siitä vähän? Joo, mä teen sukupuolen tutkimuksen oppiaineeseen tuolla Helsingin yliopistolla väitöskirjaa. Ja mun aihe on äitiblogit ja äitiys ja erityisesti semmoinen blogilukeminen ja samalla äitinä oleminen.
Katoin, että siinä oli ilmeisesti kohderyhmänä tai ketä tutkit, niin yhdysvaltalaiset muusikot vai onko se jo vanhaa tietoa? No ne ei muusikot, mutta joo, siis se mun niin kun, tutkimus on sellainen, että mulla on aika pieni niin kun, ryhmä niitä blogeja, jotka kuuluu niin kun, siihen tutkimukseen, koska sit mä tutkin sitä omaa niin kun, lukijuutta. Eli ne on sellaisia blogeja, joissa tätä on suurimmaksi osaksi ollut luovia taiteilijoita tai luovan alan tyyppejä, jotka on sit saanut lapsen ja, tai lapsia ja aloittanut kirjoittaa blogia. Ja mä oon sit päätynyt niin kun, äitinä jossain vaiheessa lukea niitä. Ja nyt mä tutkin just sitä lukemisprosessia. Kuulostaa kiinnostavalta. Ootko kuinka pitkään kerennyt jo tehdä väitöskirjaa? No siis rahoituksella tämä on mun ensimmäinen vuosi meneillään. Aivan, eli vielä on aikaa. Joo, kyllä, kyllä. No sitten jonkun verran oot kommentoinut myös jostain haastattelusta, huomasin, niin tällaista kulttuuripoliittistakin asiaa, eli oot ilmeisesti antanut kommentteja, että et apurahajärjestelmää tulisi uudistaa ja mahdollisesti näissä apurahoissa voisi olla kiintiö, että 50% annettaisiin miehille ja naisille. Mikä merkitys sillä sun mielestä olisi taiteille? Joo, sä viittaat varmaan Rumba-lehden. Niin kuin, joo, kyllä. Joo, jossa jotenkin päädyttiin puhumaan tällaisesta, miten merkittäviä ne ensinnäkin on ne apurahat taiteen tekemiselle. Mutta sitten just se, että kun ne tällä hetkellä niin kuin jakautuu todella epätasapainoisesti, niin että naiset on suunnilleen jossain 20% yleensä siinä niin kuin saajalistan näissä merkittävissä apurahoissa, ja myöskin hakijoina naisia on niin kuin aika vähän. Niin mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että jos meillä olisi sukupuolikiintiöt käytössä, kuten vaikka Ruotsissa, niin me saataisiin tasoitettua sitä, ketkä niitä apurahoja saa, ja saataisiin mahdollistettua niin kuin moninaista taidetta. Kiitos haastattelusta ja oikein kiinnostavaa konserttia huomenna ja mukava nähdä sitten. Kiitos.